Ja hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Olemme tässä parin viime päivän aikana edellisissä osissa tätä videosarjaa veneilleet Veskoniemestä Suolisvuonon perälle 90 kilometrin matkan. Meillä oli tarkoitus jättää vene Suolistaipaleen autiotuvan rantaan ja meloa backraftillä Suolisjärven yli, josta jatkaa jalan vielä rinkat selässä Sevetin baariin. Tämä suunnitelma meni sitten ihan reisille. Antaapas retkikunnan nyt ihan itse tuoreeltaan kertoa, mitä oikein tapahtui. Huomenta vaan. Me ollaan Pisterissä. Emme täällä pitänyt olla. Ollaan tässä päivätuvassa, kun tuolla oli uisteluporukka tuossa autiotuvassa. Ja nukuttiin täällä tuossa lattialla ja ollaan levitetty kamat tänne ihan milloin sattuu, kun tultiin vähän vauhdilla ja myöhään päästiin perille. Hyvin nukuttu yö takana, kun oli aika rankka päivä. Oli aika rankka päivä, kun siinä sitten reenailtiin sitä backrafti-hommaa ja kokeiltiin lähteä sinne ja eihän siitä tullut sitten mitään. Meitä rupesi se oli sen verran kikkare ja meillä ei ole kokemusta ja meitä rupesi jännittää silleen, että peruttiin ajatus siitä, että mentäisiin se 10 kilsaa, kun se tuntui siltä, että se on meille vaarallista. Tuli semmoinen fiilis, että ei tolla kelillä, mutta se lähinnä rupesi mua mietityttämään se, että sit jos takaisinpäin on vähänkin tuulta, niin ei sitä tule yhtään mitään, me päästä ikinä sieltä pois. Me palattiin siihen takaisin autiotuvalle ja siellä olikin sitten nämä samat 4 meloja, jotka me ollaan kohdattu monta kertaa, niin se autiotupa ei ollut meille sitten enää vaihtoehto sinne tunkea itteemme. Ja sitten siinä ei ollut mitään telttapaikkoja, niin me päätettiin, että me pistetään saman tien kamat veneeseen ja suihkastaan tänne. Meloja tiesaski kivasti siinä, että mun vene oli niin hyvin nostettu siihen ylös, että mulla oli ajatus vinssata se ankkurin kanssa, niin kuin tuolta ankkuri pistää taakse ja sitten räikätä se pois. Mutta nyt kun siinä oli porukkaa, niin auttavat työntämään, niin sehän lähti sitä iloisesti. Sitten ajeltiin siinä hienossa ilta-auringossa. 10 lähdettiin ja 11 aikaa oltiin tässä. Se oli upean näköistä kyllä tuossa vuonossa painaa ja se oli niinku tosi kiva kokemus sekin, että lähdettiin tolleen yötä vasten tulemaan ja kun keli oli loistava, se oli hienoa. Nyt opittiin jotain ja se oli se, että nyt oli taas aikaa varattu liian vähän, koska mä ajattelin, että meillä on rinkat jo niinku härvättynä, että on helppo homma sit pistää ne siihen kuntoon, että lähdetään niinku patikoimaan kautta backraftilla ja jätetään vene. Ei. Meillä meni siinä yli 6 tuntia siinä kaikessa härväämisessä. Niin meillä meni se koko päivä siinä, ennen kuin edes koitettiin sitten lähteä yötä vasten backraftilla. Se nyt ei ollut siinä ongelma. Meillä kyllä niinku jaksaminen riitti. Me saatiin se jotenkin kontrolliin se kikkare, mutta se rupesi vaan se. Siis kyllä me sillä suoraankin päästiin. Ja en epäile hetkeäkään, etteikö me oltaisi pystytty sillä melomaan sinne perille asti, mutta se rupesi tuntumaan vaan pelottavalta, niin se sitten jätettiin. Jos meillä olisi ollut 1 päivä enemmän tässä, että se ei olisi mennyt kaikki tuohon härväämiseen ja näin, niin olisi ollut mahdollista, että me oltaisiin lähdetty niin kuin ilman backraftia, että me oltaisiin lähdetty patikoimaan. Mutta toi vätsäri, mimmosta kiviröykkiötä se on, polutonta kiviröykkiötä, olisi ollut se 10 kilometrin matka Suolisjärven päähän. Sieltä olisi ollut sit 7 kilometriä polkua, joka sekin on kivinen polku, mutta polku kuitenkin. Eli 17 kilometriä pyöreästi, plus suunnistusvirheet. Sollumusjärven autiotuvalla yötä ja siitä sitten sinne Sevettijärvelle se 10 kilometriä. Niin näissä helteissä täällä paukahtaa 30. Ei onnistu. Menis itsemurha tehtäväksi sekin. Ei, siinä ei olisi ollut minkään valtakunnan onnistumisen mahdollisuutta. Mutta
Tässä on nyt semmoinen juttu, että täällä ei ole kenttää, täällä Pisterissä. Meillä on varaus sinne Sevettijärven baariin 8 yöksi ja sinne on vasta saatu majatalohuoneet valmiiksi. Niin ei huvita niin kuin päivää ennen perua ja näin. Me muutetaan nyt suunnitelma aivan päälaelleen. Me mennään sinne baariin vaikka väkisin. Me lähdetään Pisteristä suihkasemaan nyt veneellä Veskoniemeen, nostetaan vene, mennään mökille. Vaihdetaan vaatteet ja lähdetään huomenna aamulla prätkällä sinne. Suunnitelmat aivan uusiksi. Aivan uusiksi. Katsotaan, päästäänkö me lopulta sinne. Yritetään. En sit tiedä, mitä tehdään sit, jos ei prätkälläkään päästä, mutta sit me ollaanko kaikki jo yritetty. Se kai me sit tilataan taksi. Sillä pääsee varmasti. Jep. Jees, taas sitä mennään. Tuossa on Marjasaaret ja tuolla välissä Kuuban kanava, mistä me ollaan mentykin. Ja nyt on suunta keulaa suurin piirtein kohti Inaria, joka on todella kaukana. Niin mennään tässä tonne Kasariselälle päin ja siitä sitten lähdetään etelään kohti Veskoniemeen. Ihan tyventä täällä on. Saadaan paukuttaa lujaa, niin keretään. Meillä on kuitenkin nyt aika kova kiire, koska meidän täytyy päästä härväämään moottoripyörä lähtökuntoon ja katsoa kamat ja veneen nostot ja tälleen, käydä kääntymässä Saariselällä ja huomenna sitten liikkeelle. On tässä reissaamista. Ei pidä kuitenkaan vähätellä, että vaikka meillä nyt tää koko suunnitelma ei toteutunut, niin on tää veneen retkenäkin aika massiivinen. Tosiaan 90 kilometriä suuntaansa, 180 kilsaa veneilyä tulee tästä suurin piirtein nyt sitten. Kyllä siinä on sahattu viivaa tähän järveen paljon. Ja niin kivaa ollut tää veneily. Ja vaikka meillä menikin tuossa 2 päivää pelkkään härväämiseen ja sättäämiseen, niin kyllä siitä opittiin taas paljon. Tuosta varusteiden kuljaamisesta ja sellaisesta, että todennäköisesti seuraavalla kerralla, kun me koitetaan yhdistää 2 aktiviteettia silleen, että meillä on veneily plus jotain. Olisiko seuraavaksi ehkä patikointi, että veneily plus patikointi. Ettei tuommoista backcraftia nyt seuraa, että meidän täytyy harjoitella sitä vähän paremmissa ympyröissä ensiksi. Niin ei se härvääminen tule olemaan silloin niin vaikeeta, kun sitä tuli jo harjoiteltua. Hyvä kokemus kaikkineen ollut tää, mutta ei mitään, matka jatkuu ja vasikkaselkä tässä jäämässä nyt taakse ja tossa on Pahtasalmen saaret, vasemmalla ja etuoikealla on Kettuniemi ja Reposaaret. Ehkä saattaa Kasariselällä just tulla vastatuulta meille ja vähän nousta, niin ei mennä sinne. Mennään tuosta Selkälahden vierestä ja sitten Sammakkoselkää pitkin ja otetaan Kärppäsaaressa lounastauko. Kyllä nämä isot selät vaan silleen hämmentää, että täältäkin kun näkee nyt saarien välistä tonne Kaukasuuteen, niin kyllä tää on vaan julmetu kokoinen lätäkkö. Enpä huomannut, että meillä tuli vene takana, mutta tulipahan jännää pätkää nyt sitten dronelle. Hauska. Lihasaaret. Tästä lävestä kun mennään, niin me ollaan tulossa Sammakkoselälle. Ollaan taas hyvin lähellä sitä Selkälahden vuokratupaa. Tuttuja seutuja jo. Pysähtiin tossa tankkailemaan, että taas meni 10 litraa lisää tonne tankkiin. Kyllä tää sitä imuroi, kun
näitä kilsoja tulee niin paljon ja ajotunteja. Mä olen tossa kanistereista kaadellut päätankkiin. Sitä mukaan kun se on tyhjentynyt, niin tyhjentelee niitä kannuja ensin ja sit mulla on 25 litran tankki niinku varatankkina vielä, mihin ei oo koskettu tällä reissulla lainkaan, niin se on ihan hyvä. On hyvä muistaa tankkailla silleen, ettei pääse kokonaan loppumaan, kun mulla on niin pitkä letku tossa, että sitä pumppua, sitä tissiä kun pumppailee, niin sitä saa pumpata sen 5 minuuttia ennen kuin tapahtuu yhtään mitään, että se bensa lähtee liikkeelle. Kyllä niin nätti keli, mutta nyt kun tullaan tämmöselle selälle ja puhaltaa vastaan, niin pientä aaltoa taitaa nostella. Ajateltiin, että otetaan hyvin pikainen lounas. Mä oon valmistellut tonne silleen, että meillä ei kauaa siinä mene, niin päästään jatkamaan heti matkaa sitten. Keritään valmistautumaan huomisiin koitoksiin. Sammakkoselkä ylitettiin. Rivakkaan tahtiin alkaa olemaan sen verran kova nälkä, että ollaan ihan tässä jo Kärppäsaaren nurkilla. Kärppäsaari on tuolla etuoikealla. Ruvetaan tästä sinne päin kaartelemaan ja mennään laituriin ja sitten katsotaan sen mukaan, että onko siellä porukkaa, että mennäänkö päivätupaa vaikka pistämään liesi tulille vai mitä tehdään. Eipä näytä oleva ainuttakaan venettä laiturissa, joten heilautetaan tästä paatti ympäri ja pistetään tuohon laiturin tuulta vasten keula, niin ei tarvi niin kauheasti laittaa kiinni edes. Se pysyy siinä eikä mitään leputtajia nyt tarvita tähän hätään. Otetaan pikapysähdys. Tästä meillä sitten ei ole enää pitkä matka tosiaan sinne Veskoniemeen, mutta kiva vetästä nyt noin pieni safka tässä ensiksi. Aurinko vähän porottaa silleen, että taitaa naama palaa, mutta minähän ne rasvaa käytä. Onpas mukava kävellä kerrankin tästä ylös silleen, ettei oo ei oo rinkkaa selässä. Mitäs täällä näyttää? Ihan hyvältä. Ei mitään ruveta tekemään sapuskaa. Vieraskirjan päivitys, kun oltiin mainostettu, että mennään Sevetille Backrest ja jalan, niin täytyy pistää, että eipä muuten mentykään. Laitettiin myös tuonne pisteriin, että suunnitelma muuttui. Tämähän on hienossa kunnossa, että kun me siivottiin täällä aika paljon täällä Kärppäsaaren tuvassa, niin tää on pysynytkin siistinä, että on hyvä. No. Turskaa ja lihapata. Syödään nopeasti tässä ja lähdetään jatkaa matkaa, niin päästään ottaa venettä ylös. Tuohon tulikin pari venettä justiin se. Tietysti kauhean aallukko ja vene hakkas siinä kauheasti. Mä nyt silloin kerran, kun se jättää silleen, että se on pelkällä keulanarulla silleen kätevästi nopea homma, niin silloin tulee muita veneitä ja kauhean aallukko. Jos olisi laittanut leputtajat ja peränarun, niin varmasti olisi tullut mitään veneitä. Erittäin hyvä lounastauko. Hyvät ruuat ja kiva paikka käydä. Nopea pyrähdys siinä ja näin. Se on muuten tuossa vasemmalla taas Tissisaaret.
semmonen maininnan arvoinen paikka. Joka kerta kun ohi menee. Tää onkin ensimmäinen kerta oikein niinku tämmöisellä aurinkoisella säällä, kun saadaan nauttia näitten kumpujen kauneudesta. Joo. Jääsaarilla ollaan tässä. Tuolta tultiin, mistä menomatkallakin mentiin tästä samasta välistä. Kyllä on komea maisema tuossa takana, toi Kukkula. Pari mutkaa ja Veskoniemeen. Tämä Kaponen väli taisi olla semmonen paikka kuin no, Kaskamon saaret, mutta oliko tää joku Moossinan nuora tai joku semmoinen? Täytyypä tarkistaa, mutta on kyllä niin kivan näköinen paikka, että tästä oli pakko saada vielä reissun viimeinen droneotos. Ihan tolkuttoman hienoja silloin, kun mennään tämmöisistä kapeista ja nää kallioseinävät nousee tässä vieressä ja oi oi. Tuolla taitaa joku uistelija tulla vastaan, täytyy kiertää vähän sivulta, ettei ihan keulan vierestä, mutta kun tää on aika kaponen väli, niin otan tuolta vähän tonne oikealle, niin siitä päästään. No niin. Sieltä tultiin ja nyt sitten ollaan tässä matkalla sinne Veskoniemeen, niin tässä alkaa aalloton alue. 20 on niinku nopeusrajoitus. Ja jos mä menen tässä 20, niin tää nostaa isomman aallon kuin missään muussa nopeudessa. Et ehkä me mennään nyt vaan tämmöstä 10, niin on vähän semmonen järkevämpi toi peräaalto. Joo, liplatellaan me nyt tonne ja mennään nostamaan vene ylös. Ja sitten katsotaan seuraavia seikkailuita. Kyllä meidän veneseikkailu nyt tältä osin päättyy tähän. Ja reissu jatkuu muuten. Reissu todennäköisesti jatkuu tästä sitten prätkällä eteenpäin. Jos ei nyt tässä mitään ihmeellisyyksiä tapahdu. Niin. Kyllähän meille tapahtui sitten vielä kaikenmoista ihmeellisyyttä. Matka kuitenkin seuraavana aamuna alkaa prätkällä kohti Sevettijärveä. Vaikka et olisi mun pärräilyvideoita ennen katsellut, vaan ainoastaan näitä veneretkiä, niin nyt kyllä kannattaa hypätä meidän kanssa seuraavassa osassa prätkän selkään. Tämä reissu ei todellakaan siis vielä ole ohi, ja asioihin mitä sattui ja tapahtui veneretken osalta palataan myös seuraavassa videossa. Kyseessä on myös eka kerta, kun lähdetään kahdestaan prätkällä reissuun yön yli. Tule ihmeessä mukaan, Sevettijärvi ja Sevetin baari on niin hieno paikka, että kannattaa ehdottomasti hypätä meidän kyytiin, vaikka kulkine nyt vaihtuukin.